Oot näköjään käynyt parturissa. Joo. Sullakin olisi näköjään tarvetta. Kenellä kävit? Kämäräisen Katjalla. Siellä on tukalekku, nopia ja edullista. Ootas hetki, niin minäkin käyn siellä mutkaan. No niin, homma on valmis. No sehän oli nopea. No niinhän minä sanoinkin. Kumman vuoro on huomenna mennä töihin? Mun. Ok. Hyvä, että kävit parturissa. Olisivat muuten voineet tunnistaa tukasta. Jep.